Nyt pokamarkkinat silmäasemilla. Kehykset jopa -52%. Elämä on näkemisen arvoinen. Silmäasema. Hei! Nyt se kinkun syönti seis. Mä vaan halusin kertoa, että Gigantissa alkaa alennusmyynti ensi tiistaina 27. päivä joulukuuta. Tasan kello 10. Tavaraa löytyy kaiken kokoisille vipeltäjille. Se on menoo nyt, nimittäin hinnoissa. Ja muistakaa, rauhatonta joulua. Uusi Nivea Deo Pure. Kirkas ja puhdas koostumus, joka ei tahraa vaatteitasi. Ja ihollasi ei jälkeäkään. Uusi Nivea Deo Pure. Näkymätön suoja. Uusi viihteen tavaratalo MTV3 Store tarjoaa elämyksiä sinulle. Hanki helposti ja luotettavasti suosituimmat leppat. Comes a movie about how to make a hit. Ostetuimmat levyt. Ja halutuimmat pelit. Tervetuloa ostoksille Maikkarin Store. MTV3.fi/store.